Moi ja tervetuloa blogiputkeen. Oikeesti teknologia on niin perseestä, että mä en kestä. Siis mulla oli 4 blogiputken videoa editoitu valmiiksi. Mun pikkuveli oli editoinut ne. Mut sitten mun piti siirtää ne jonnekin typerän kovalevyyn, että mä pystyin editoimaan Danskun poliisi- ja rosvojuttuu. Ja nyt Dansku on lähtenyt kuukaudeksi pois. Ja nyt kun mä yritän alkaa editoimaan ja etsimään niitä, että mä saisin rendattu ne ulos ne videot, niin ne ei oo enää siellä. Tai ne on siellä, mutta ne on jotain dokumentteja. Ne ei oo edes enää videoita. Ne on niinku, kaikki on vaan tuhottu. Ne oli niin kivoi videoi. Ja niitä oli vielä 4. Ja se oli se niinku vlogiputken aloitus. Tervetuloa kausi 2 pariin. Nyt mä en tiedä, mitä mä teen. No mä teen sen, mitä jokainen itseään arvostava nainen tekee. Eli hukutin itseni ensinnäkin mun lempiruokaan, susiin, myös jäätelöön ja suklaaseen. Sen jälkeen mä itkin mun itkuni, mä ryvin itse säälissä ja epätoivossa hetken aikaa. Miks mä oon niin tyhmä, että mä en osaa käyttää vittu tietokonetta? Tää prosessi kesti sen 2 tuntia ja sen jälkeen ei se kuulkaa auta, kun vaan ottaa itseään niskasta kiinni ja jatkaa elämää. Vlogiputki kausi 2. Noniin, ja sittenhän meillä on semmonenkin ongelma, että tässä klipissä mulla on varmaan luultavasti sormi mikrofonin päällä tai jotain muuta vastaavaa, ja tää on ihan mutinaa. Mutta siis kerron, että tänään mä vien mun ystävän Venlan linja-autoasemalta Ruissaloon, koska hänen semmonen teos tehtiin sinne ja tai tuotiin sinne, ja mä pääsin menee katsoa sitä prosessia ja annoin Venlalle kyydin ja kaikkea tämmöistä kivaa. Ehkä tiedättekin sen sanonnan, että alku aina hankalaa ja lopussa kiitos seisoo, niin mä voin ainakin tuon alku aina hankalaa kohdan allekirjoittaa. Päivästä. Tarvitsin ainoastaan sua, silmät aukeet, että mä näen tielle. Oi, ihana Ruissalo. Siellä se mun taiteilija on. Ja tulee Venun taideteos. Ensimmäinen palo. Voi hieno se on. Tähän saa sitten mennä istumaan ja päivää viettää. Wiu! Hitsi, kun ei tullut bikineen mukaan. Vitsi, mä haluaisin uimaa. Pitäisikö mennä vaan alusvaatteilla? Nyt me mentiinkin sit uimaan. Ai, oi, oi. Ei tää kylmä kato. Ui se nyt silleen. Oi, oi. No jos mä kiukan tässä vähän. Fiilistellään. Fiilistellään. Nyt sun täytyy mennä sen verran tonne. Mennäänkö me vai sitten ollenkaan? Vai? Onks, eikö tääkin ole ihan virkistävä? On tääkin kyllä ihan kiva. Niin, että olisiko tää kuitenkin riittänyt? No mut tää oli aika kiva. Hei taas! Palautin Venun tohon keskustaan ja nyt mie lähden kotiin. Olipa ihanaa viettää Venunkaan tommonen aurinkoinen päivä Ruissalossa ja päästä näkemään, kun hänen toi teos oikein laitettiin kasaan. Ja ai että, olipa tosi kivaa. Käytiin lohisopalla, niin kuin näitte, kyllä te nyt tiedätte. Nyt
Sitten mä menen kotiin ja katsotaan, siellä on Suvi kipiänä, niin katsotaan, mikä siellä on meininki. Vois kuvata joskus tämmösen Drive It With Lotta. Uskaltaisitteko tulla mun kyytiin? Tosiaan kun ne ekat videot tuhoutui, niin ette ole nähnyt nyt, mutta käytiin kuvaamassa Danskun poliisia ja rosvoa sarjaan semmoinen niin kuin thumbnail-tyylinen juttu siihen ruudun etusivulle. Mutta sitten siitä ei tullutkaan just semmoinen kuin Dansku halusi, niin mentiin tässä seuraavana päivänä, eli tänään tässä videossa uudestaan kuvaamaan. Ja Osku oli siinä stuntti rosvo ja mä olin poliisi. Yeah, we go again! Tina Fey. Oltiin leffassa. Oliko hyvä? Indiana Jones. Mä nukahdin pari kertaa. Tää oli kyllä next level. Tää oli ekan kerta, kun mä oon nukahtanut leffateatterissa. Se oli aika pitkä leffa. Hei, me ollaan Kepakaan iltapissalla. Kello on jo 11, vähän ylikin. Nyt on aika mennä nukkumaan, kun mä tosiaan nukahdin tuonne leffaankin. Meidän leffan lähtö oli todella extemporea nopealla aikataululla silleen, että me oltiin joku 20 minuuttia myöhässä siitä leffan alkamisajasta ja se itse elokuva oli jo pyörinyt 5 minuuttia, mutta ei se sit haitannut. Ja tänään on ollut kiva päivä. Huomenna mennään viettää Helsinki-päivää. Danskulla on yhdet kuvaukset ja sitten mennään Nupun levyn ensikuunteluun. Joten nähdään huomenna. Hän on mukeutunut vähän eri vuoden aikaa kuin mä. Saariengi! Wuhuu!